Noi känkkää tää vitos, jos se minä auttaisin. F5 on perässä kannaamme sun. Tuodaan sen tauon vasen turn. Tää ei saa olla sua päin. Ei. Okei, jos se turnaa niin mä missilla. Sä F4 sä saa missillä. Sä F5 niin se on liian kylmä. Merge moves, not that break every. Ei, liian aikaisin. Törmää lahmaalta niin. Ja mä tiesin. Mitä sieltä käy. Oh, F5 tää. Se. Seisi. Mennä vaan tepä. Voi yrittää peittää se. Täs. Tää on niinku uusia. Nice.